Kun bändi hakee menestystä, hyvä biisi on tietenkin eduksi, mutta musiikkivideo on A ja O. Sen on oltava loistava, mikäli mielii suurille kansainvälisille markkinoille. Heavy-bändi Nightwish sai Antti Jokisen tekemään uutta videotaan. Hollywoodissa kannuksensa hankkinut Jokinen on maailmantähtien suosiossa. Ohjaaja tietää arvonsa ja juuri siksi hän on innostunut edistämään suomalaisen musiikin menestystä. Videota kuvattiin viime viikonloppuna Helsingin Herttoniemessä. Playback. No Antti Jokinen nimenomaan sen takia, että nähtiin lehtijuttu, jossa hän kertoi halustaan tehdä nimenomaan suomalaisen heavy-bändin videon. No kyllä mä tykkään tuollaisesta niinku opera ja heavy metalia. Mä oon kuitenkin itse aikoinaan rockitaustalta ollut, että kyllä mä tykkään Nightwishista musiikin. Mä en niin hirveän hyvin tuntenut ennen tätä projektia, kun mä olin lukenut lehdistä ja muuta, että oli hyvin mennyt. Kyllä mä oon metallista tykännyt ja tää asia kuitenkin, että se on suomalaista. Mun ekat videot aikoinaan oli heavy-videoita, mutta nyt viime aikoina mä oon tehnyt enimmäkseen poppia ja hip-hoppia. Nimien puolesta isompia videot, mitä mä oon ohjannut, niin on varmaan siis Will Smith ja Royce 529, Eminem, sitten Shania Twain ja Celine Dion ja Shaggy ja Westlife ja mitä mä unohdan nyt? Beyoncé ja Missy Elliott ja kai ne kaikki aika isoja nimiä. Uransa ensimmäiset musiikkivideot Antti Jokinen on kuvannut suomalaisille artisteille, kuten Samuli Edelman ja Leningrad Cowboys. Nightwishin video on Antin ensimmäinen kotimaan projekti 4 vuoteen. Mä oon aina puhunut siitä, että pitää suomalaismusiikkia auttaa. Nyt mä ajattelin panna teot siihen, missä sanat on aikaisemmin ollut. Tää on vielä sellainen projekti, että on ihan hyvän takia, että mulle ei makseta palkkaa eikä tuotteille ja muuten pannaan kaikki tähän videon valmistamiseen itse asiassa. Kun ulkomaille suunnataan tasokkaan videon avulla, rahan menoon saa varautua. Tätäkin videota varten tilattiin mittava valokalusto ja varauduttiin kansainvälisen tason jälkityöhön. Kyllä se tulee olemaan ainakin Suomen mittapuulla hyvinkin kallis. Tähän tehdään melkein alusta loppustudiossa. Eli bändi soittaa lavasteessa sinitaustaa vasten, johon sitten liitetään efektit myöhemmin. No tähän mennessä on palannut ehkä vanha puolikas milli ja toinen menee ainakin lisää vielä. Mä oon ite lentänyt tänään vasta tänne ja mä lähden huomenna heti pois. Ja mä jatketaan viikon päästä, kun mulla on ollut tässä paljon raottaisia mahdollisuuksia kuvata. Erikoisjärjestöt oikeastaan liittynyt enemmän meidän aikataulun järjestämiseen, että minä ja bändi pystytään olemaan samaan aikaan samassa paikassa. Kuitenkin nuo videot, mitä mä oon viime vuosina tehnyt, niissä on tämä starakulttuuri rupeaa olemaan niin korkealla, että se on aika sellaista hygienistä teknistä se touhu. Mun mielestä on hauska tulla tänne Suomeen, missä näin pienen ryhmän kanssa kuvannut vuosia, mutta tässä on kuitenkin, että mä tunnen jokaisen ihmisen nimeltä ja tää on vähän enemmän tämmöistä omalla takapihalla tekoa, mikä on älyttömän hyvä. Kotimaan markkinoille räätälöidään harvoin kalliita videoita. Yksi syy on levityskanavien vähäisyys. Levyraadissa kerran pyörähtävän videon ei kannata omaisuutta uhrata. Ulkomaille suunnatessa näyttävän ja laadukkaan videon merkitys kasvaa. Video tänä päivänä on erittäin tärkeä myyntituote ja sillä saadaan näkyvyyttä todella paljon, varsinkin Euroopassa. Kyllä se nykypäivänä tarvitsee sen videon ja sen pyörityksen. Eli ainakin se on hirveästi plussaa. Musiikkivideota tehdä, niin sitä lähdetään tekemään ulkomaisille markkinoille, joka tarkoittaa lähinnä tätä MTVtä. Että sanotaan, että Saksassa ja USAssa musiikkivideo on äärimmäisen tärkeä medium ja sen takia, että videokanavilla on niin valtava katto ja niillä on niin valtava merkitys. Mutta esimerkiksi Englannissa musiikkivideo ei ole niin merkittävä, että siellä musiikkivideokanavilla ei ole niin hyvä saatavuus ihmisillä. Monilla ihmisillä, mä uskon, että monilla ihmisillä Antti Jokinen tietysti tuo jo itsessään paljon mielikuvia siitä, että tuote on laadukas. Ja totta kai hän on nimi sillä saralla. Ja hänen videonsa kuitenkin sanotaan aika lailla automaattisesti menevät Yhdysvaltojen MTVn levitykseen. Ja äärimmäisen hienoa, että hän rupeaa myöskin suomalaisille artisteille videoita tekemään. Pitkäikäisen menestymisen kannalta videota tärkeämpi on tietysti musiikki. Nightwish tietysti suurimman osan urastaan on tehnyt ulkomailla oikeastaan, että meillä on luojan lykky ollut se, että täällä Suomessa meidät on otettu avosylin vastaan, että meille siis tuli mahdollisuus myös ponnahtaa tuolla ulkomailla rajojen ulkopuolella. Bändillä täytyy olla jonkinnäköinen oma identiteetti, se oma juttu, mitä se tekee loppupeleissä kuitenkin.
Eli ei lähdetä kopioimaan muita, vaan tehdään ihan sitä omaa juttua. Et periaatteessa se musiikkivideo, joka siinä on niinku kuorotuksena, niin se ei kyllä itsessään riitä musiikkivideolle, niinku, että se menee MTVlle ympäri Eurooppaa. Mutta niin kyllä sitten taas siinä vaiheessa, jos musiikki on kunnossa, niin kyllä siinä aina pitäisi olla jotain sellaista, että siinä pitäisi olla vähän originaaleja elementtejä ja sitten sellaista, että se ei saisi olla laadultaan niin huono, että ne ei pysty sen takia sitä kelputtamaan. Osittain musta tuntuu, että se, että suomalaiset bändit ei ole päässyt britti- ja jenkkimarkkinoille, on se, että ne musiikkityypit, jotka on menestynyt, niin ei ole tällä hetkellä niissä maissa. Et esimerkiksi Himminkin tapauksena Jenkeissä ei niin kuunnella sen tyylistä musiikkia. Et ei se niinkään niistä bändeistä kiinni, vaan se on siitä virtaavasta, siitä musiikkivirrasta tai siitä tyylilajista, mikä tällä hetkellä niin kuin menestyy siellä. Et se on enemmänkin siitä kiinni. Olisikohan tähän pikkuhiljaa tulossa muutos? Arvostettu Billboard-musiikkilehti nimesi vastikään Suomen Tanskan rinnalla musiikin tämän vuoden nousijamaaksi. Ja totta kai se on äärimmäisen hieno homma Suomelle. Että Billboard on sitä mieltä, että Suomesta tulee tällä hetkellä mielenkiintoisia artisteja ja mielenkiintoisia yhtiöitä ja todellakin katseet kannattaa sinnekin niin kääntää, niin sehän on äärimmäisen hieno homma. Nythän on Suomessa jo useampikin bändi breikannut, varsinkin Euroopan maissa. Eli johdanne on kyllä ehdottomasti noususuuntainen ja toivottavasti jatkuu. Nightwishin uusi video Nemo valmistuu maaliskuun lopussa. Ensi esityksensä se saa levyraadissa. Tulevaisuus näyttää, mitä 1 miljoonan vanhan markan investointi sai aikaan. Näyttää kyllä aivan uskomattoman hienolta. Odotukset tuli kovat, mutta näköjään ne palkitaan. Oikein hyvä, oikein. Kiitos!